Isä, näki onpa kattu. Ja loput jutut hoidetaan myöhemmin, tai siis loput tyypit tuot myöhemmin, kun eiks kaikki on valmista? On. Kaikki on valmista, poikani. Mä olen ylpeä sinusta. Se tulee vielä oiva joulupukki. Mutta missä sinne loput luuraavat? Ei mitään tietoa. Ne on jossain, mutta ne sano kyllä, että ne tulee mukaan, koska ne tulee mukaan. Sepä on hyvä asia. No, Klara, mitäs ajattelet pojastani? No siis, hän on oikein mukava. Ai, mitä täällä oikeasti näin liikasta? Teillä tulee olemaan hyvä tulevaisuus yhdessä. Häh? Ai tulevaisuus yhdessä? Mitä sä oikein tuolla tarkoitat? Niinku, mitä ihmettä? Niinpä. Erikoista. Me ollaan vaan yläastelaisia, jotka seurustelee. Mut en mä kyllä haluis erota. Välttämättä. Koskaan. En mäkään. Söpö. Mä menen nyt etsiä loput. Heippa. Siis Noa, mä valmistuin ensi vuonna, mietin nyt. Jep, vihdoinkin. No, mennäänkö katsoa sit, kun Reki lähtee? Jup. Hei, mä olen Lux ja mä olen uusi tonttuoppilas. Musta tuli tonttuoppilas vähän aikaa sitten. Kun mä ja Kaos autettiin, me oltiin ennen antitonttuja, tai no, Kaos ei ollut, mä sit kerroin tonttuille, varotin niitä. Eli minä olin tästä. Sama juttu, mäkin mä vakoilin antitonttuja, kun mä rupesin seukkaa yhden ihan siistiä. No, voitais ruveta ole yhdessä niinku, ei siis mitenkään niinku seukkaa tai mitään, vaan niinku porukkana. Mitä jos me neljältäis joku porukka? Jep, se kuulostais hyvältä. Käy todellakin mulle. Käy mullekin.